Moikka! Moi! Sä voit pysähtyä siihen. Sulla on hyvä sieltä remmin päästä vaan kiinni, sanotaan käsipäivää. Tervetuloa! Kiitos! Minkä ikäinen koira sulla on mukana? Reilu 2. Okei, meillä on tässä näitä nuoria nyt ollutkin. Heti on lähetty, kun on päästy. Joo. Mulla on hyvä, kun on nuoria naisia. Niin, blondeja. Minkälaisessa ympäristössä se asuu? Onko se kaupunkikoira vai? Mä sitä omakotitalossa silleen, se on vähän syrjemmässä, mutta on siinä naapureita kumminkin. Joo. Sä saat pitää sitä käsilenkistä vaan nyt kiinni ja koira saa siinä ympärillä puuhota mitä se remmin mitan kantaman sisäpuolella mitä haluaa. Eli semmoisella vähän niin kuin maalla, mutta ei kuitenkaan ihan omille tässä. Joo. Onko teillä muita koiria? On toinen samanlainen Uros on. Okei, onko se vanhempi vai nuorempi tätä? Se on 3 vuotta vanhempi. Okei, joo. No miten näiden keskinäinen suhde on sun mielestä? Hyvin ne tulee toimeen, että se Uros on vielä kova, mutta tää on aika... Joo. Tulee sieltä jo ylemmäs. Joo. Onko ne esimerkiksi pihalla vapaana? On aina ihani. Joo. Mitäs kun joku tulee, lähestyy? Vahtii pihaa, ilmoittaa heti. Joo. Onko joku uskaltautunut tulemaan, mitä ne sitten tekee, jos joku vaan tulee sitkeästi? Häntä helmen ottaa sitten loppujen lopuksi vastaan. Kyllä joo, ilmoittaa, mutta ei niinku... Joo. Onko se ollut pennusta asti sulla? On. Onko ikinä sattunut ihmisen taholta nimenomaan mitään ikävää tai... Ei oo mitään. Kyllä. Ja se on ollut ihan terveenä, ei ollut mitään semmoista... Joo on. Kyllä. Onko se kuullut laukauksia? No MH:ssa on niinku kunnon. Joo. Muuten ei ihan laukauksia. Oletteko te harrastanut jotain lajia? Toko melkein näyttelyssä käyvyä. Okei. Oletteko Toko se käynyt kokeissa? Ei kesäkuussa tarkoitus. Okei. Joo. Hyvä, mutta kuitenkin te olette käynyt treeneissä ja se on niinku nähnyt maailmaa ja ihmisiä ja toisia koiria. Okei. Miten se reagoi ukkoseen? Ei välitä. Eikä uutena vuotena paukkuisi? Hyvä. Ei mitään. Mikä sen kutsumanimi on? Nomi. Joo. Sä voit edelleen pitää vaan sieltä remmin kanssa kiinni. Mä kutsun sitä, että saa tulla mua moikkaamaan, jos haluat. Nomi. Näin. Hyvä. Onkohan meillä jotain? Saadaankohan me keppileikkejä aikaiseksi? Tykkääkö se leikkiä? Joo, on. Siitä se on innokas. Joo. Sä voit ottaa sen hihnan sieltä silleen, että se pois sitten sen jalan alta ja katsotaan, että me saatais vähän Nomin kanssa leikkiä. Se oli hyvä heitto. Oikein semmonen Joo. Vähän menee nyt pureskella. Kokeillaanpas kuule tommosta... Kokeillaanpas tommosta pehmeäpelloa, jos me siihen semmonen... Sä teet sitä tulitikkuja vaan niin. Oi! Olisi vaan vahva.
melkein tulitikkuja koko kepistä. Hyvä. Miten se panta on se? Hyvä. Iso kierros. Sieltä on hyvä. Koira mukaan. Kyllä nyt niin hyvä haju, että se nyt täytyy ihan... Ja ihan niin kerralla kiinni. Mikäs täällä on? Joo. Katohan. Hihaa ja päästä sun polvelle siihen. Hyvä. Hieno. Hyvä. Vau. Hyvä. Yes. Hieno. Vielä toisen puolta kastamassa yhdessä. Ota koira mukaan vaan noin. Ja siitä tänne päin. Ihan kelkan vierestä. Itse koira saa mennä mistä tykkää. Varo ettei se hinnaa sitä. Tempasi sitä. Joo. Selvä. Tässä nyt mennään. Täällä on hyvät hajut. Joo. Mennään tonne uusiin haasteisiin. Katsotaan saadaanko se noista. Oli ovatkin rahat. Okei, no mutta löydetään sieltä sitten. Niin hyvä. Me vaan sinne, niin sitten sanon, kun saat kutsusta luokse. Joo. Noin. Kutsu vaan. Tomi, tule tänne! Tule! Hyvä! Iina pitkäksi. Ja tänne takaisin.
kerroksella, niin teet ihan samaa reittiä itse. Eli ihan suoraan sen haalarin päältä suoraan, älä katso ne naruksia. Ja koira saa mennä mistä tahtuu. Jos haluaa sen kohan kiertää, niin se saa mennä. Toisaalta, jos se haluaa sitä haittella, niin se voi sen. Sen jälkeen siitä puikkaat, kun olet kävellyt sen haalarin yli, niin puikkaat tonne, että on kuun, missä on tämmönen nauha, niin sen ympäri ja tuut ihan tynnyriteliineen vierestä kohti tänne ylös. Et menet ihan tuosta tynnyriteliineen vierestä. Sitten tynnyri pyörii teidän perään, älä välitä siitä mitään, vaan kävele itse niin pitää huomannut. Menkää vaan. Ja nyt siinä on koko ajan pitkä. Katsomaan mikä se tuli. Ihan siihen viereen voit ottaa sen tynnyrin päälle ja työt koirat. No niin, eiköhän se oo katsottu. Sitten mennään tonne pimeeseen. Vejahan ulkopuolelle edeltä ja kutsua sitä. Niin, että sille tulee semmonen tosi innokas olo, kun siellä ajetaan sille tuossa nämä narunpätkät ja sä pujota sen, ei ole väliä patko sen koko pannan vai sen tuon läpi, ei ole merkitystä niinkään. Mä otan ne narunpäät ja sä otat sen oman kärkimän. Tuossa ovella kutsut sitten oikein innokas. Joo. Mene vaan sisäpuolelle, käänny koiraan päin ja kutsu. No niin, tule! Ja siihen seis. Ja tänne päin. Hyvä. Kiitoksia. Hyvä, hyvä.